Terve kaikki runkkupussit, nyt pelataan The Forestia. Tämä on tämmönen alfa-versio tästä. Niin, aivan. Aloitetaan peli. Olemme lentokoneessa. Tuntematon lapsi koskettaa käsivarttani. Minua ahdistaa. Sillä minulla seisoo. Enkä tiedä miksi. Voisiko se olla tuo pojan? Oh, okei. Okay. Ja me pudotaan. Vittu, mun kone on ihan pärinnöissä nyt. Se hirve kuuluu nyt tällä vittu. Mun kone ei ole iloinen. Tää jatkaa aika iloinen. Se oli mun seksiorja. Tuossa takasi. Vittu. Ainoa tiukka pylly, josta pidin. Ja tää jakso alkaa, tai tää video alkaa erittäin häiritsevällä tavalla. Vittu, mä puhun jo pedofiliasta ja kaikesta. Askelmittari, jee. Yeah. Eli ne, jotka tietää, mikä Forest on, niin tämä on tosiaan taas päivitetty joskus 3 viikkoa sitten. Mä oon tosi myöhässä tätä nauhoittamassa. Ja tähän lisättiin tämä special itemi, että askelmittari, yes. Ja ne, jotka ei tiedä, mikä Forest on, niin se on tämmönen peli, jossa sä oot metsässä. Ja niin, yes, mennään selviytymään. Tää on kauhupeli, en kerro siitä enempää. Tässä on marjoja. Mä oletan, että nämä on hyviä. Joo, nää taisi olla ihan terveellisiä marjoja. Jotkut on myrkyllisiä marjoja, kuten nämä vähän harmahtavat. Ei kun, nämäkin taitaa. Mikä se oli? Lizard! Kimppaan, saatana. Missä se on? Mihin se meni? The fuck? Siellä se on! Ei, se on pupu. Se muuttui pupuksi. Toinen pupu! We need food! Fast! Ei sit. Okei, luutataan tätä paikkaa vähän. Ja koneet pärisee, jonne pärisee. Niitä on liikaa. They're multiplying. Lisää pupua. Fuck yeah. Can't carry anymore rabbits. Okei. Eli me ollaan täynnä. Sisilisko! Tänne! Yes! Nyt me saatiin armoria. Kattokaa tätä. Meillä on itemi. Item juttu. Reppu. En tiedä. Armoria! Tarkoitus tässä pelissä on tehdä suoja, jota mä en ole vieläkään päässyt tekemään, koska mä oon niin vajaa. Joten aletaan kerran puuta sitä rakennelmaa varten. Oikeastaan tää on tosi tyhmä idea, mä en pitää ensin löytää vettä. Okei, musta tuolla ei ole vettä, mennään takas. Vittu. Pois tietä! Me löysimme rannan! Omg. Okei, tänne on hyvä tehdä suoja. Tänne on oikeastaan ei, mutta ihan sama, me tehdään silti se sun tonne. Reino ei mitään vitun mettiä pelkää. Okei, nää puut pitää tehdä silleen, että ne pitää niinku ympärille leikata. Eli pitää niinku juosta ympäri tätä puuta ja hakata niinku eri kohdista, jotta tää hajoaa ja kaatuu. Tadaa! Ja nyt alkoi sataa vettä. Kyllä ihanaa. Rakastan sadetta. Paitsi tässä pelissä se on niin perseestä. Okei, missä olisi hyvä paikka? Vaikka tossa hyvässä varjossa. Me ollaan aina pimeydessä, he eivät ikinä näe meitä. Ketkä he? En tiedä, teidän pitää ottaa selvää. Tässä on lintuja. Ah! Oh, mä kuulen jotain. Jossakin on örrimälleen. Ah! Okei, terve. Vitu. Säikäytit mut. Mulla on enkä vähän vähissä, joten jos te voisitte vaikka vaan perääntyä. Kenties. Saatana. Ah! Mitä vittua? Peräänny nainen. Saatana. Ai jaa, saatana. Niinkö? Onko näin nakit, hä? Vittu! Okei. Teidän lisääntymiskoneenne on kuollut. On teidän vuoronne. Ei saatana. Ne on niin ovelia. Ei vittu! Mitä saatanaa? Joo, mähän sanon, että tää on alfa-versio. Tää on vähän bugiin. Okei, se yksi mulkku lähti karkuun. No. Pilkotaan tämäkin, eukko. Yeah! Wow! Ei. Kerätään ruumiosia. Me voidaan tehdä niistä semmosia variksen pelättimiä. Okei. Me ollaan aika lähellä kuolla. Joten kiva. Ensinnäkin. Meillä on paljon alkoholia. Okei, onks meillä... We have medicine. Ja meillä on täydet tenkat. Makeaa. Ei, väärä nappi. Nyt tehdään tulta. Fire! Fire pit.
Ui saatana! Mistä sä tupsait, perhana? Tuu takas. Niin vittu se juoksee. Se oli silleen, shit, se näki mut. No älä vaan vittu, kun naama ettei tuu vittu. Idiootti. Paskahos. Susta tulee hyvää variksen pelät. Noin. Kukka ei vittuile mulle. Okei, meidän on pakko tehdä nopeeta tää meidän fire pit. Niin me saadaan ruokaa paistettua esille. Kivi. Okei, meillä on kaikki kivi, mitä me tarvitaan. Nyt saadaan tuulta. Paitsi että täällä sataa vettä, mikä vähän vaikeuttaa sitä, että... Vittu, ei olisi pitänyt ehkä sytyttää sitä. No, ihan sama. Mä vittu katsoin, että tuo lokki on yksin sitä helvetin Jenny B-listi. Cook! Yeah! Ruokaa, fuck yeah. Covered in blood. Oh shit, mä saan kohta joku disease. HIV tai jotakin. Äkkiä peseytymä. Noin. Valmis. Koskettaa jalalla vettä ja sitten nää on puhdas. Tää on tarpeeksi. Yeah! Ebin physics. Ebin physics. Ei, saatana mä kuulin. Ne saatanan mulkerot tuli takaisin. Kylläpä itse varmasti kävelee vaan kohta tommonen säsimeen. Ai jaa, saatana, kaksi kerralla. Okei, antaa tulla. Saatana, mä pärjään teille molemmille. Mihin se nyt lähti? Vittukin pitää karkata. Mitä sä teet siellä, saatana? Eikä se kuollu. Ai tuo, et saatana. Tuu takas! Jos tommonen ihme torvijätkä, jolla on ihme käpäilyt siellä selän takana, lähtee karkuun, niin se menee ilmoittaa muille tästä, että vittu siellä on joku jätkä. Saatana rakentelee omia. Mennään syömään sitä, että... Se ei oo hyvä! Sitten ne tulee isolla joukolla tänne ja raiskaa, mut... Kaaja se puu. Look at these graphics! Niin paljon syvyyttä tuossa puussa. Oh shit! Oh shit! Meni apeshitiks tuo. Lokki. A tortoise! I like turtles when they're cooked. Äijää tätä... Mä tapoin sen turhaan! Voi nyt tuli paha mieli. Okei, vielä yksi kivi. Yksi vitun kivi. Onko se kivi? Se on kivi! Noin. Meillä on suoja, Ebin. Nyt tallennetaan Böli. Nukkumalla. Ja me herätään keskellä yötä. Se tarkoittaa sitä, että lähellä on kannibaaleja. Ja lokke. Mennään takas nukkumaan. Jos nyt herättäis aamulla, olisi ihan kiva. No ei vitsuitte. Suotana. No tulee tänne päin. Mihin se meni? Ehkä se ei löytänyt mua. Ebin magi. Nyt nukkuma. Ai, okei. Okay. Kuinka pitkä tää saatana yö on? Mä kuulin ääni. Ei saatanaa. Mitä helvettiä? Mitä ihme akrobatia tää vetää? Mitä vittua? Mitä nää teet siinä? Saatana... Jeesus. Uusi messias on syntynyt. Yeah! Oi, nyt se tippui sieltä. Kuole! Suihku time! Oi, sieltä tulee joku maratonari. Mihin se... Mitä nää teet? Yritätkö nää piileskellä? Hihihi, se ikinä löyvää mua. Hihihi. Varsinkin kun mulla on tää taskulamppu mun otsassa, saatana. Idiotti, paskahousut. Your golden wet, fuck you. Lisää tulta. Nukuta. Kokeillaan nukkua. Ei se huono meitä. Kuinka helvetin pitkä tää yö voi olla? Jaa, se on lähestynyt toi jätkä. No tuu tänne, Sanna. Siinä se vaan kattelee mun. Pillaa mun yöunet, vitun paskia aina, saatana. Nyt tuli turpa. Nyt riitti. Tää on minun asunto. Minun rauha, minun oikeudet, minun elämä, minun ruuat. Minun variksen pelätin, sinä olet nyt. Aha, vielä pimeämpää. Kivaa. Ei tosi kiva juttu. Ei jos ehkä pitänyt sytyttää tota vitun takkaa tai mitä toi, mikä vitun firepit.
Kun nyt ne näkee mut, saatana! Antaa vittu tulla. Oli sanotaan tosi ilkeää, perkele. Mutta enpä sano. Koska olen herrasmies. Vittu näitä saatanan mulkkurunkkuja, vittu perkele kyrpä. Aha, aha, sä lennät, joo vittu, haistakaa paska. Kaikki saatanan rauhanrikkojat. Mulla on kylmä. Mä haluun kotiin. Mä oon joko tuona. Ime sitä. Ime mun kirvestä, vittu. Ei sitten. Ei vittu, mikä tää paikka. Ei saatana. Mä vaan täällä. Nyt juuaan jaffaa. Saadaan energiaa. Meillä on taskulamppu ilmeisesti, mä en edes tiennyt tuota. Voinko mä ottaa niinku toiseen kätten tämän? Oi, mistä vitus? Mitä helvettiä? Lintu, what are you doing? No unten mailla. Kuinka söpöä. Ei, mitä? Sä liikuit. Sä et liiku. Sä saatana liikuit taas! Okei, okay, aha! Aha! Ne teeskentelee, saatana! Mhm. Tää on just tämmöstä vitu... Mikä se on? SCP, SPC, STC, mikä oli peli, kauhupeli. Ja jos mä en katoo niitä, niin ne lähtee heti liikkeelle, saatana. Mihin mä meen? Fuck it, mä laitan tämän päälle. Nyt juostaan. Vittu. Pois täältä. Niin äkkiä vittuun täältä. Ai, mun pikuja. Just. Juuri sitä mitä toivoinkin. Ja ruumiita. Saatana. Mihin mä nyt meen? Mennään syvemmälle tänne. Ai. Voidaan me myös tappaa itsemme. Sekin on yksi vaihtoehto. Why not? Leaves collected. Lehdistähän ne tehdään nuo narut. Ai, tääkin on umpikuja. Voi vittu. Minne... Ei täällä oo exittiä. Oi kiva. Nämä jätkät taas. Ei vittu, miten ne nyt heräs? Et oo saatana tosissas. Ei helvetti. Ei, nope. Denied. Et sä yleitä. Vitun paska. Vittu tätä paikkaa. Voi helvetin reikä. Vittu, ai täällä on joku kolo. Tänne siis, saatana, mene nyt sinne. Aha, mä en vois. Okei, no niin. No niin, nyt lähti, saatana. Te ette varmaan tykkää flareista. Ei sitten, saatana! Missä se mun vitu kirves on? Vittu! Juokse! Juokse! Vittu! Mene! Sytkäri päälle ja menoks. Vittu. Helvetti. Nyt se kirves käteen. Ja armoria. Ei tuo armoria, se on lihaa. Perkele. I think this is the wrong fucking place. What the fuck? Ja takas ylös. Helvetti. Saatana. Ja kiva, mä vittu putoosin. Vittu tän pelin. Oi, 6 tunnin päästä ne päivittää tän peli. Yes, vittu. Okei. Okay. Mä varmaan sitten nautan lisää. Moi, vittu.